Katsotaan semmoinen nopea vinkki yhden käden kulma sulle, jota pystyy sitten soveltamaan aika lailla kaikkiin, melkein kaikkiin selkäliikkeisiin tai ainakin moneen. Ja katsotaan tähän perään sitten katsomassa selkäliikettä, missä sitä pystyy soveltamaan. Eli se yleisin moka, kun tehdään yhden käden kulmasotua, on se, että sitä punttia vaan revitään tästä näin. Ja se tehdään yleensä hauiksella ja sitten hyvin vähän ehkä yläselällä. Mutta nyt sitten, kun tehdään tällainen kippo, niin ekana yritetäänpä saada toi selkä aika lailla lähelle tätä vaakatasoa. Se tapahtuu tietenkin vasemmalla kädellä, tukikädellä laittamisella eteenpäin ja sitten säätämällä tuosta vähän tätä takajalan asentoa. Ja nyt sitten tulee se tärkeä juttu. Täällä me siirretään se itse aktivoidaan se latsi. Eli kun me vedetään normaalisti joko näin tai sitten tästä suuntautuvasti näin. Tehdäänkin sillä tavalla, että siirretään ihan kokonaan se liikerata tässä vaiheessa jo tähän kohtaan. Ja nyt sitten tässä, kun me ruvetaankin vetämään, mulla on leveä selkälihas nyt jo aktivoitunut. Nyt kun me lähdetään siitä liikuttamaan käsipainoa vaan suoraan ylöspäin. Et sillä tavalla, että se liikkuu hissillä vaan ylös ja alas. Eikä mene missään vaiheessa enää takas tänne. Se liikerata on tän näköinen. Niin voin kertoa ihan näin aika monen kymmenen koekaniin ja ohjattavan ja asiakkaan kokemuksella, että kyllä ne 30 käsipainot tippuu aika nopeeta sit sinne 15 kiloa, että tää on aikamoista murhaa tolle leveälle selkälihakselle, että se rasitus on kokonaan siellä latsilla. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se on helppo vinkki ja takulla tehokas. Näyttää niin nololta, kun pumppaillaan 5 kilolla pannu punaisena. Pyörii. No niin, eli nyt katsottiin äsken se yhden käden kulmasuot ja miten siirrettiin siinä tuolle leveälle selkälihakselle se rasitus. Nyt sovelletaan tää tämmöiseen aika random liikkeeseen ja aika suosittuunkin liikkeeseen, joka yleensä tehdään sillä tavalla, että se ei välttämättä sinne selälle kauhean hyvin kohdistu. Ekana se tärkeä juttu on löytää näistä laitteista, koska nämä on kaikki erilaisia, niin löytää itselleen se kohta, missä me ollaan joko riittävän alhaalla tai riittävän ylhäällä. Ja tässä tapauksessa mä nyt oon aika tappi, niin mä yritän työntää itteni sen verran ylöspäin, että mulla jää sitten sitä pelivaraa tehdä semmonen peliliike, että mä työnnän sen rinnan ulos ja sen jälkeen vielä aktivoin ne latsit. Eli käytännössä mä teen tällä tavalla. Mä nappaan tangosta kiinni. Tässä aika paljon painoa. Okei. Säälittyvät 20 kiloa. Ja nyt mä avaan kyynärpäät, työnnän rinnan ulos. Ja nyt sitten vielä mä ikään kuin siirrän vaan kylmän viileästi samalla lailla kuin tehtiin tuolla, niin mä jäkitän vaan tästä. Vien näitä käytännössä näitä olkavarsia. Yritän päästä niin kuin vielä alemmas. Ja sitten sen jälkeen, kun se jännitys on siellä latseilla, niin mä rupean vaan pumppaamaan ja pidän kyynärpäät auki ja sitten ton rinnan tuolla törhellä ja jännityksen tuolla selkälihaksella, eli tän näköistä nylkytystä. Onks pakko vielä? Vielä pari. No niin, ja sitten viimeinen tämmönen jippo. Ja tää on oikeastaan niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan todella typerä selkäliike, koska tää on periaatteessa niin helppo. Ainoa mitä tässä tarvitsee tehdä, me tehdään yhdellä kädellä tämmönen ylhäältä tuleva selkäveto, ihan siis yhden käden ylätalja. Silloin kun me tehdään oikealla kädellä, me tietenkin siirrytään vähän tänne vasemmalle, että meidän oikea käsi olisi tässä niin kuin taljan väkipyörän linjan kohdalla. Ihan sen takia, että me ei vedetä sitä pois sitä väkipyörältä. Käytännössä mä nyt, kun mä näytän oikealla kädellä tän, mä siirryn pikkusen vasemmalle. Nyt tehdään taas samanlainen jippo. Eli mä pikkusen taljassa riippuen, äijän pituudesta tai naisen pituudesta riippuen, kannattaa vähän tukevoittaa sitä painopistettä. Mä pikkusen koukistan mun polvia. Ja sen jälkeen mä teen ekan toiston sillä tavalla, että valmistaudun siihen aktivoimalla tuon mun leveän selkälihaksen. Ja käytännössä tämä ensimmäinen
niin kuin kymmenessä osa tästä liikkeestä. Se on vähän niin kuin pullover. Eli mä vaan niin kuin vedän tällä tavalla, niin kuin yhdellä kädellä tekisin pulloverin. Nyt kun mulla on kaikki paine tällä leveällä selkälihaksella, sit mä lähden vaan vetämään tästä kyynärpäätä suoraan mun kylkeen. Tällä tavalla. Ja vaikka tässäkin liikkeessä, niin mulla on tällä hetkellä pienin määrä malmia, mitä tässä, tähän taljaan saa, niin me puristetaan vaan tänne niin hemmetin kovaa tää, tänne latsille tää liike, että tää on niinku aika lailla semmonen, että ensimmäistä toistosta lähtien, kunhan se vaan tekee oikein, niin se on aikamoista repimistä tonne tuolla latsilla. Ja se oli oikeastaan niin kuin yksinkertaisuudessaan semmoinen. Sama vasemmalla, ihan peilikuvana. Nyt siirrytään pikkusen oikealle. Painopistettä vähän, rintaa pikkusen ulos. Aktivoidaan se selkälihas. Tämä on aktivoitunut. Ja sitten taas lähdetään vetämään kyynärpäätä suoraan kohti tuota vasenta kylkeä. Eli näin. Tässä yleiset virheet, mitä on nähty, niin on se, että tämä hartia pääsee liikaa tänne, jolloin se ei kunnolla aktivoidu se, eli me ei saada sitä kannustusta sinne leveälle selkälihakselle. Tai sitten, että tätä liikettä yrittää vetää liikaa näin, jolloin se menee hauikselle. Eli kyynärvarsi pitäisi pitää mahdollisimman pystyssä. Eli tuosta aktivointi ja sitten vaan kyynärpäätä suoraan sinne kylkeen ja pidetään toi vasen olkapää tässä tapauksessa alhaalla. Sillä. Ei sinne muuta. Kovia treenejä.